Luna Chuddle menee jopa vastasyntyneestä aina 19 kiloon saakka. Luna Chuddle on jopa vastasyntyneestä asti käytettävissä oleva turvaistuin, minkä käyttöaika on jopa 4 ikävuoteen saakka. Max 105 senttiä ja 19 kiloa. Selkämenosuuntaan tätä pystyy käyttämään koko istuimen käyttöajan, ja täällä on 5 eri kaltevuuden säätöporrasta. Täällä on myöskin rotaatiotoiminto, eli sen saa käännettyä tosi helposti auto-ovelle, jolloin lapsen kiinnittäminen istuimeen onnistuu tosi vaivatta. Tätä on mahdollista käyttää myöskin kasvotmenosuuntaan, silloin lapsen täytyy olla vähintään 76 senttiä pitkä ja 15 kuukautta vanha. Istuimissa on käytetty Steel Strength-teknologiaa, eli käytännössä tässä on tosi vahva teräsrunko. Lisäksi täällä on käytetty myöskin TaylorTech Memory Foamia sekä EPP-vaahtoa. Sitten täällä on lisäsivutörmäyssuoja, mikä asennetaan aina auto-ovenpuoleiselle sivulle. Istuimessa on käytössä 5 pistevaljaat, ja ne säätyy portaattomasti hihnasäädöllä. Nämä vyöt pystyy pistämään jemmaan tuonne istuimen sivulle, koska täältä löytyy magneetit. Pienentäjäpehmusteet otetaan käytöstä pois lapsen kasvun mukaan, ja niskatuki säätyy portaittain eri asentoihin, ja vyöt liikkuu siellä matkassa. Istuimen kangasosissa on käytetty muun muassa tenseliä ja merinon villaa, eli ne on tosi ihoystävällisiä ja myöskin hengittäviä. Lisäksi täällä runkorakenteissa on ilmankiertojärjestelmä, eli tämä on miellyttävä käytössä myöskin lämpöisellä kelillä. Tämä Aisais hyväksytty istuja on voittanut myöskin Red Dot Design-palkinnon.